Moi, mä oon Fungi. Mä olen vietnamilainen ja opiskelen Pyhäjoen lukiossa ja tämä on minun ystäväni. Hei, olen Essi ja tämä on koulun entinen opiskelija. Nyt olen töissä täällä auttamassa opiskelijoita. Tänään kerromme teille koulustamme. Tervetuloa! Tässä on koulumme aula. Kun tulemme kouluun, otamme kengät pois. Naulakoille voit jättää takkisi. Mennään pipahtamaan aurinkonossa. Täällä meillä on yleensä kokeita tai esityksiä tai jonkun isomman ryhmän oppitunteja. Meillä on myös monia paikkoja, joissa voi opiskella itsenäisesti omassa rahassa. Smart Logic, toiseen kerroksen pöytätila ja kirjasto ovat hyvä paikkoja keskittyä opiskeluun. Tämä on kirjastomme. Kirjaston vieressä tehdään paikallista sanomalehtiä, jonka opiskelijat taittavat ja toimittavat. Lehden tekoon saavat osallistua kaikki oppilaat. Sitten kerron teille keittiöstämme. Meillä on täällä jääkaappi, kahvinkeitin ja vedenkeitin. Täällä voi keittää kahvia tai teetä, jutella muiden oppilaiden kanssa myös opiskella. Koulussamme on monia erilaisia luokkia. Tämä on fysiikan ja kemian luokka. Täällä on esineitä kemiallisten kokeiden tekemiseen. Seuraavana on Suomen luokka. Tässä on näyttämä. Täällä meillä on yleensä uskonnon tunteja tai filosofian tunteja, joskus myös psykologiaa.
Kyseessä on moderni opetustila. Meillä on myös kahvikeitin tasa. Tässä on bunkkeri. Täällä meillä on videotiimin kamerat ja työskentelytila. Täältäkin meillä löytyy rauhallinen tila, jossa voi opiskella yhdessä kavereiden kanssa tai vaikka pelata korttipelejä. Ja täältä meiltä löytyy autokoulua varten ajosimulaattori. Ja nyt mennään seuraavaan rakennukseen. Osa oppitunneista pidetään uudessa peruskoulussa, joka on lukion vieressä. Myös kouluruokailu pidetään siellä. Musiikin, kuvaamataidon ja liikunnan tunnit pidetään usein täällä. Joskus liikunnan tunteja pidetään muuallakin, kuten urheilukentällä, jäähallissa tai ulkona. Tässä on meidän lounaspaikka. Tässä on liikunnan tunti. Seuraavaksi meillä on musiikin luokka. Täällä meillä on monenlaisia soittimia. Tässä on kuviksen luokka. Täällä meillä on todella paljon materiaalia kuvaamataidon tunnille, mitä oppilaat saavat käyttää. Tässä on paperia ja sitten malja ja sitten lanka. Meidän koulumme erikoisuus on se, että lukion toisen vuosiluokan opiskelijat järjestävät messutapahtuman. Messuille järjestetään monenlaista ohjelmaa, kuten muotinäytös ja erilaisia puhujia. Lukiolaiset pääsevät itse suunnittelemaan järjestämään tapahtuman, ja tapahtumasta saaduilla messupalkoilla lähdetään perinteisesti ulkomaille opintomatkalle. My name is Minna Lapinkangas and I work here in Pyhäjoen Lukio as an English teacher. I also coordinate all the international stuff. I don't have anything against it, I love it because I'm a very multicultural person myself and I love having different types of people around me. So as long as you learn Finnish, I mean, with me you can speak English, but you know, otherwise it's completely fine, no problem. I think they can, it's really up to them. It's about motivation, it's about self-governance. If you want something in life, if you really want it, you can get it. People can learn anything they want. Well, we can be there for them, you know, when we're teaching, we can speak slower, we can be clearer, we can offer you S2 lessons, everything we can. You know, it's not a problem. It's about adapting, about helping other people. Hei, minun nimi on Tero Niemi ja toimin Pyhäjoen lukion rehtorina. Kansainväliset opiskelijat saa tietenkin meiltä innostavan oppimisympäristön ja hyviä opettajia. Sitten meillä on materiaalista tukea, eli ilmaiset oppikirjat, totta kai saa valita myös e-kirjan, joka toimii vähän helpommin käännettynä. Sitten ilmaiset koululounaat, totta kai. Sen lisäksi
suomen kieli on kauhean tärkeä kansainvälisille opiskelijoille ja me koitetaan järjestää, että meillä olisi S2 suomen kielen opetusta vähintäänkin kerran päivässä 1 tunti kaikille KV-opiskelijoille. Räätälöidään yksilölliset lukujärjestykset lisäksi ja sen lisäksi vielä niin totta kai koulun ulkopuolella tapahtuu paljon ja kun tullaan uuteen ympäristöön, niin koitetaan myös järjestää tukea ja apua asunnon hankintaan, pankkitilien hankintaan ja vakuutuksia ja niin edespäin. Eli yritetään tukea paljon teitä. Tervetuloa Pyhäjoelle. Siinä oli kaikki. Jos ei mitään kysymyksiä meidän koulusta, niin ottakaa meihin yhteyttä. Joo, kiitos vaan ja tervetuloa.